Moi, mä oon Janne Buu LKV:stä. Me ollaan tänään Kirkkonummella, Longvikin vastarannalla. Meillä on täällä myynnissä tämmönen vajaan 400 neliöinen yksitasoinen omakotitalo, missä on vähän rantasauna ja autotallia. Ja siis huippuhan tässä on oikeasti se, että niinku, nyt kun keli on tämmönen, meri on jäässä, niin tästä pääsee oikeasti potkukelkaan suoraan Longvikkiin, Porealtaaseen, höyrysaunaan, infrasaunaan, whatever you want. Mennään katsoa tätä taloa. Mä esittelen se teille. Katsokaa vielä kokoinen keittiö. Siis tää on ihan valtava. On vähän leiviuuni. Kaappitila on niin paljon, että joka ikinen muovikippo tuppervarat mahtuu tänne. Sitten mennään tänne ruokasaliin. Siis ensinnäkin tossa on iso ruokapöytä. Sitten tullaan ruokasaliin. Tässä on iso ruokapöytä. Tää pystyy kyllä kestitsemään jengi niin kuin ihan todenteolla. Sitten täältä löytyy olohuone. Olohuone tässä. Mun mielestä ihan huippusiisti on se, että tässä on valtavat ikkunat ja meri näkyy tuolla. Sä näet rantasaunat, meret, kaikki vähän puskaa pois eestä, niin näköala vaan paranee. Mennään katsomaan kylppäri, tulkaa tänne. Tässä on aika monen takkatila. Katsokaa. Kunnon marmoritakka, suoraan Amerikasta. On aika kähe. Tässä näin vaan vähän bostailee ja sikkehuulee. On aika monen töllä. Ei tarvitse paljon finkinoa enää mennä, kun on tällainen. Siis aivan sairaan siis. Suoraan vuodelta 85. Ei ole ihan joka paikalla tällaista makuuhuoneet. Ei, huonehan on aika iso, mutta siis tämän vetovoima on täällä. Siis merinäköala. Tosta ensimmäinen, jos mitä tehdä on tilaa metsuri, kaataa muutama puu tosta, niin sulla on esteetön näköala merelle. Aivan sairaan upeeta. Mä oikeesti koskaan kyllästyis tällaiseen meinkiin. Tää on niinku ihan kuin se tulisi mökille. Edelleenkin sama merimaisema jatkuu, mikä on musta ihan mielettömän upeeta. Sä pääset terassilta suoraan kävelee portaita pitkin laiturille, uimaan siitä, sit sä voit puskea saunaa. Takka loimuttaa sulle siinä vähän makkaraa samalla ja ai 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 ai. Mitä tykkäsit? Meikänkin tykkää siitä, että tää mesta, kelatkaa illalla, tuutte tähän näin saunoon. Sitten katsoette auringonlaskua tuohon mereylle. Mitä muuta oikeesti enää voi haluta? Et se mitään muuta tarvii. Tänne vaan, tää voi olla sun.